Olen Janne Elonen Kulmala Espoosta. Marraskuun 24. päivä ottelen Davide Banesia vastaan. Ihmisenä mä oon tosi ujo ja herkkä ja mä piiloudun huumorin verhon taakse. Vapaaottelijana mä pyrin olemaan monipuolinen. Monipuolinen ottelija, joka pystyy haastamaan kenet vaan pystyssä ja matossa. Mun vahvuudet on positiivinen suhtautuminen elämään. Mun urheilulliset tavoitteet on nauttia urheilusta niin pitkään kuin mä pystyn. Ne voittaa David Banes. Vapaaottelussa kaunista on sen rumuus. Mä en ole itse vielä perehtynyt David Banesin ottelutyyliin, mutta mä oon kuullut, että se on taitava matossa ja pystyssä ehkä semmonen samaan aikaan arka, mutta aggressiivinen. Mä tuun voittamaan tämän matsin, koska mä oon tehnyt paljon töitä sen eteen. Tää matsi loppuu siihen, että tuomari sanoo stop. Muistan David laittaa lämmit päälle. Joten kaikki ne voittaakseni tämän ottelun, toivottavasti tykkäätte.